Tositarina ihmisestä. Laudalla hän pakottaa paskaa, koska ei ole muutakaan elämää. Ei yhtäkään oikeaa ystävää. Tyttöystävästä puhumattakaan. Viettänyt nuoruusvuotensa vain tietokoneen äärellä. Ei mitään tulevaisuuden suunnitelmia. Koulukiusattu purkaa ahdistustaan trollaamalla ja haastamalla riitaa muiden käyttäjien kanssa. Joka viikonloppu yksin laudalla. Kuten myös vappu, juhannus ja uusivuosi. Mikä meni vikaan? Kun tästä elämästä ei tullutkaan mitään. Kaikille ei jaeta hyviä elämän kortteja. Ehkä olisi parempi vain alkaa narua kaulan ympärille kietomaan. Eihän kukaan edes jäisi kaipaamaan, niinpä hän lähti köyttä kaupasta ostamaan. Kaikki sujui hyvin siihen asti, kun myyjä kysyi tarvitsetko pussia. Ei hän uskaltanut mitään vastata. Liian korkea kynnys oli naisen edessä suu avata. Niinpä lähti Nyymi juoksemaan. Kauas pois juoksemaan itkien. Miten minusta tuli tällainen, seuraavaksi ajatteli hän. Onneksi junarata on lähellä. Siellä ei ainakaan voi burgeroida. Pendolinoa matkalla helvettiin odotellessa. Mietti mitä oli tullut saavutettua lautailussa. Ainakin olin mestari gettailussa. Aikaa kulunut meemejä pakottaessa. Peppukipua aiheuttaessa. Ehkä elämäni tää ei lopulta niin turhaa ollutkaan. Silti en tänne jää paskaan maailmaan. Oman tiensä kulkija oli Nyymi tää. Keitä muut ovat häntä tuomitsemaan. Pitkän odottelun jälkeen pystyi kuulemaan vihdoin junan äänen. Huusi hän koko maailmalle, nyt mä täältä lähden. Hyvästi rakkaat Nyymit, olitte minulle tärkeitä. On meitä nyt yksi vähemmän, pitäkää lauta pystyssä. Muistakaa pitää yhtä, älkää toisianne vihatko. Mutta nyt katsokaa kun mä lennän. Moi pitää mennä.